joka pelaa Murder Battle, niin onkohan se siitä ärsyttävää kirjaimellisesti on Murder. Ja se niinku sitten kämppää sitä asetta niinku, että tässä on vaikka se ase, ja se Murder on tässä. Sä et saa mitenkään sitä, koska se on siinä vieressä. Onkohan se niinku kivaa? Mitä jos sä olisit ite innosen? Sitten joku on Murder. Sitten se on tappanut sen sheriffin ja se kämppää sitä asetta. Älkää tehkö sitä, jos te oikeasti tykkäätte pelata Murder Battle. Sun niin ärsyttää joku tyyppi kämppää sitä asetta. Olisiko se susta niinku kiva, jos joku tyyppi kämppää sen asetta? Yes! Nyt ei ole kämppäinen. Äskeisellä edellä on kämppääjä. Ei oo niin kiinni. Oletaan. Vaikka tästä yksi. Ready? Go! Yes, yes, yes. Mä tapunan sen. Siinä tässä on se, mutta eikö oo ärsyttävää, kun Murder Battle joku kämppää sitä asetta?